No, tämä Marbella Puerto Banus nyt, josta lähdettiin vähän kattelee, että löytyisikö meille seuraava vene, jos vaihdettaisiin. Tässä aika hyviä tyrkyllä nyt. Maltalta on tullut tuonte, tuskin on myynnissä. Mutta eiköhän täältä joku löydy meillekin. Ootko sä löytänyt sopivaa vielä? Se on valettavaa. Se on valettavaa, joo. On kyllä aika huikeita purkkeja. Tällaista täällä tänne. Monenlaista paikkaa sitä maailmassa nähty, mutta kyllä tää nyt ylittää nyt ainakin luksusveneiden osalta kaikki aikansa. Olihan iso satama. Siinä on sitten 0,5 kilometriä merkkiliikkeitä. Rouva lähti tuossa Vittonin myymälään kattelee mitä ostas tällä kertaa. No löytyyhän tätä varpaistelurantakin. Suhteellisen kivan näköistä hiekkaa. Siellä on sitten se satama tuolla takana. Tultiin tänne El Corte Inglesiin ja täällä on 3 kerroksessa nyt. Montakohan 100 metriä nämä on pitkät nämä käytävät. Aivan käsittämättömän iso tavara.